Mikä pelon? Pihalla oli yks, Aalla kaksi. Se kuoli se. Aamanissa oli yksi. Tosi päässä. Täällä vedä yläpuolella. Eki, haloo! Eki vieressä! On vieressä vasemmalla! Vasemmalla sen boksin Siis takana! siinä boksin taakse meni se. Eki ei näe. Mitä? Varmaan sun alapuolella nyt. Saattaa tulla portastakin. Eki! Mitä vittua? Joo. Tuo kasi saapus. Savussa! Mitä vittua? Mitä sä? Ei oo totta. Eka et häviä tätä. Ei oo lähtenyt toi hyppy tohon jotenkin. Noni. Se pigasoliin. Ja Eerikan persen naamalle ja bossista Eerikan läpi päähän. Ihan vitun sama. Noni, oi vittu. I have no weapon. No weapon. Mitä? Ei oo totta. Ei oo totta! Missä Mitä vittu? I have no weapon. Nice. Sori Heka. Olit edessä. Sori Heka. Olit edessä. Tuu. Kirissäkin Koka. Tappelee. Kolmas. Neljäs. No en mä nyt kun eistiin voi viiä vittu. Sä Toi olet. oli jo vitun epärehellinen. Sä oot ihan vitun. Voi vittu moraa. Antaa nyt aalto. Se on siellä kulmassa. Erika ei oo siellä. Siellä vasemmalla. Vasemmalla. Ei vasemmalla. eteenpäin. Ei tarvit tappaa. Oho, sori. Joku reijä mennessä sattuu. Eerika laittoi oman niin. Helvetti. No mitä vittua. Mitähän taitaa olla? Eka. Eka. Tää menee ihan niinku se vaan. Vittu. Siis... Anna poliisen shotgun. Oho, jää 3. Oho. Vittu ne istumaan niitten paseissa olisi 10 minuuttia. Sä oot Ekinaattori. Miten mä voin missata ton Siis- vitun laag? Pase. Liikette. Oottakaa vaan. Jungle. Konnu. Ennatkaa vaan. Voiko laittaa ton vitun läpi? Paskan läpi vaan. Ennatkaa vaan. Jungle konnu. Tapa jo. Et vittu osuja tehnyt just noin! Mitä osuja tehtiin? Mä otin vaan vittu 4 minuuttia siellä sä palaat sit sun tuloa. Mä hyppin ja... Siellä on Erika vihollinen. Kuka on hyvä ja ei enää runaa? Ei näy. Tuota. Pahoittelu. On selässä. Ei oo selässä. Tipahdin. Erika tippuu mapista. Näköjään konno yks. Olkoon help. Help. Dead. Jungla reijällä. Mitä vittua alla tuleeko? Alle vai? Tiketelyksääkö? Heka. Oh my god, Heka! Mä tiesin. Se tarvii. Noniin. Ei no niin, smokeja vaan A-saatiin ja mennään istumaan hiljaa sinne smokeihin. Oottaa, älä mene outro vaan. Mä en näe mitään. No, enää yksi smoke tohon eteen. Eiku A. Oota, Nyt mä en smokeja vaan kuunnellut. sinne. Lisää vaan smokeja. Mitä? Missä smokeet? Sori, sori. Mä smokeen tonne ovelta. Mä räjäytin. Ei Eki plättää vaan. Tämä ei tii. Se savu vai jonnekin. Sitten se tulee. Hevenius.
Vähän siis tuli Squeakilta. Mainiin tulee, mutta mä Hei, mä oon jumissa! Aro, mä en päästä tästä pois. Pelottaks te heveen? Pääsin Oi pois. vittu! Mun kyykky on... Paini muuten. Onks lämmössä midismir? Varo, lämmössä midi on minäkin. Vähän outo tunnelma oli toskin lämmössä. Ja tässä on jossain just. Hei, Eerika, siinä on vihu. Lämmössä, mitä vittua? Niin oli, mä painoin vahingossa eskiin. Ne on B-llä. Tärkeä yksi näkö. Kaksi on vielä A-lla. Onko lovi? Onko lovi? Onko lovi? Somora, on. Mörse! Mitä vittua? Vittu Tää seitoja. muistetaan, ei saatana Eki, minä ikinä näe yhtään löysää vittu. Monta kertaa mietitään mun päähän tuota. Ei vittu. Oho, aiheet huomään. Aha.